Kentällä laidilla tänään 19 Aleksi Paananen, joka toimii siis myös kapteenina. Kun näin myös erotuomari Atte Jussila saa tämän ottelun käyntiin. Kuningas. Nyt löytyy sadat hyvin sieltä taskusta. Hertsi. Nyt lähtee Hertsin keskitys. Sesai on siellä takana. Jatkaa keskustaan. Lähteekö nyt Nasimovin laukaus? Kyllä lähtee. Ja Pyhäranta torjuu hyvin etukulmasta. Siinä oikeastaan 24-vuotias JJK Vahti joutui ensimmäistä kertaa kunnolla torjuntatöihin tässä ottelussa. Elevat kotijoukkueen jalkoihin lähes poikkeuksetta. Tai ei kunnon maalipaikkoja siis toistaiseksi. Kummallakaan lähtee Helmken laukaus heti, kun pääsi sanomasta. Siis myös johtavan pelaajan roolia nuoressa jyväskyläisryhmässä. Kuningas. Nasimov kääntyy hyvin ja leikkaa keskustaan. Ja nyt on laukauskin erinomainen ja se livenee takakulmaan. Erinomainen hyökkäys FC Lahdelta ja Pavel Nasimov numerolla 8 kääntyy keskustaan ja laukoaa ivan tuonne maalin keittiöpuolelle. Ja FC Lahti johtaa tätä kamppailua 1-0, kun 20. peliminuutti on käynnissä. Kauan on FC Lahti tätä avausmaaliaan hakenut ja sieltä se nyt viimein tulee. Ja oli nostamassa JJK:ta ykkösen. On ehdottomasti tämän joukkueen suuria vahvituksia, kun lähtee hyvä laukaus! Herra jestaa se, mikä torjunnan esitti nyt Aleksander Vasjutin. Tässä lähtee uudelleen. Kyllä se on tahva nainen, kenellä on vasuri puhuu ja Vasjutin hereillä. Lisäksi siis pois Pavel Osipov. Nyt Nasimov on päästä yksin läpi. Tai pääseekin, mutta nyt tämä viimeistely on kuitenkin onneton. Nyt on Sadatti, joka pääsee loukkomaan suoraan. Oi herra jestas, mikä maali tältä 18-vuotiaalta hyökkääjältä. Oho, aivan mahtava pommi. Välittömästi kun Pyhäranta avaa nopeasti Vielmalle. Ja Vielma lantaa erittäin riskin passin, joka tulee suoraan Lorenz Hertzille, joka nostaa. Ja Sadatti katsoo olkapäänsä yli ja antaa. Kyllä ampuu sydämessä kyllyydestä ja tämä pallo kyllä painuu vastustamattomasti reppuun. Tän hyvin kyllä voitti tuon pallon Paavo Voutilainen. Lähitie pistää pallon korkeuksiin. Aslian tulossa mukaan. Sadat kuitenkin ensimmäisenä päineen välissä Hertzille. Nyt on Hertzitä hyvä jatko Elkelle, joka tykki puhuu vasempaan ylänurkkaan. Ja FC Lahti johtaa jo 3-0 ja Helmkelle ensimmäisessä virallisessa FC Lahden pelissään myös ensimmäinen maali. Ja oli kyllä tyylikäs laukaus. Nasimov. Nyt tulee Nasimovilta huono syöttö, JJK pääsee väliin. Nyt hyvä syöttö maan Tommi Petreskulle, joka hakee suoraan Tahvanaiselle, joka pääsee laukomaan. Ja tällä kertaa Tahvanainen ei tästä paikasta tyri, vaan pallo vuoren varmasti oikean alanurkkaan. Oli kyllä erinomainen hyökkäys JJK:lta, nopea. Nasimovilta huono syöttö. Siihen pääsee Petresku väliin ja Vielma antaa pystyyn. Ja Petreskulta hyvä keskitys. Voutilainen on myöhässä. Tahvanainen ottaa haltuun ja varmasti oikeaan alanurkkaan. Syötöt hieman karkailee. Nyt karkaa myös Paavo Voutilaiselta. Mutta ensimmäinen puoli aikaa päättyy. Tuossa puolivälierä karsinnat tuossa 10 ja 12 maaliskuuta, kun tässä vaiheessa tilaa, että pystyy tämän kulman antamaan. Se tulee korkeana siihen pilkuun tuntumille. Ja tuonne Veikkausliiga kentille. Katsotaan tämä tilanne. Lorenz Hertzi antaa hyvä syöttö Mikko Kunikkaalle, joka kiertää Jere Pyhäraana. Nyt olisi maali tyhjänä. Mitä tekee Kuningas nyt? Kuitenkin loppuu keinot kesken ja syöttää Drilon Shalalle. Shala.
Keskittyy se takatolpalle, pääsee jatkamaan siellä, pallo pyörii ja lopulta Jere Pyhäranta koppaa. Lähittiä pelaa Hanslianille. Hanslian lähtee haastamaan Drilon Shalaa. Ja hyvin haastaakin, pääsee boksiin ja nyt syöttää siihen. Erittäin hyvä pallo vielä. Onko se Tahvanaiselle, joka pääsee jatkamaan? Nyt on hyvä paikka. Pääseekö Lakoma? Kyllä pääsee. Tällä kertaa aivan tikku suoraan kuitenkin Jere Pyhärannan syliin. Tämä Igor Jovanovicin laukaus. Lähtee keskitystä ja se on hyvä keskitys ja sieltä tulee JJK kavennus 3-2. Ja tämä peli on vielä täysin auki. Maalitekijänä numerolla 2 Matti Lähitie. Ja voittaa Varmanen ristää Paanaselta pallon. Mutta se ei enää auta JJK:ta, sillä Atte Jussilan pilli käy viimeistä kertaa tässä ottelussa. Tämä kamppailu FC:n ja JJK:n välillä päättyy lopulta Mustien Kuunureiden 3-2 voittoon erittäin jännittävien vaiheiden jälkeen.